No niin, päivää taas. Hyvää syksyä. Ei oo aikoihin tässä taas näitä videoita tullut tehty, kun toi perkele kamerani on vähän semmonen ja tämmönen. Toinen akku ei oo sökönen. Ei oo oikein hyvä ja eipä tässä oo kyllä ollut aikaa edes oikeastaan tehdäkään noita videoita. Kaikkea muuta tässä on kyllä tullut touhuttua. Tos ajatuksena tähän terassille parvekelasiasennusta tehdään. Mä aina talvisin pelleillyt tämmöisellä muovilla ja ottanut ne aina irti. Tulee niin pirusti aina lunta tähän terdellen, tää on ihan ilkeä homma. Ollaanko me suorassa ees? Ollaan. En tiedä jaksanko mä tehdä video tästä, että miten mä teen tän, mutta mä voin kertoa miten se tulee tehty ja näyttää vaikka tilannekuvia sitten tai jotain. Mä kävin ostamassa tämmöstä kiskoa. Ja sitten rullat niihin ja työkaverilta sain osteltua edullisesti, kiitoksia vaan Marekille, niin Lumonin parvekelasia. Yrittänyt tehdä tuossa taustatutkimusta, että olisi saanut käytettyä näitä Lumonin omia rullastoja. Ja sitten ne kiskot, tai Lumonin omat kiskot, mä en tiedä saako niitä ostettua erikseen, varmaan saakin, mutta ne maksaa ihan maltaita. Niin yritin aluksi etsiä semmoista tosiaan kiskoa, mikä kävisi noihin Lumonin kiskoihin, mutta se oli vähän haastavaa, niin piti sitten miettiä uusia ideoita, eikä tää vieläkään loppuun asti ajateltu. Yläosan nyt tiedä miten laitan kiinni. Mä alaosa tulisi ehkä tämmönen. Tää on vaan mallikappale, mutta se lasi kulkisi tässä välissä ja sitten siihen tulee semmoista, tossahan se on, tämmöstä nauhaa. Sen liimas tohon alumiiniosaan, mikä on tuossa lasissa, niin jos siinä on vähän väljyyttä, niin tai onkin väljyyttä, niin tuuli kun heiluttaa, niin että se ei nyt kolisisi ainakaan niin hirveästi. Se nyt on viikon tehnyt näitä valmisteluhommia ja nyt kun olisi pitänyt alkaa tekemään, niin totta kai se sataa vettä. Yksinään tätä nyt ei, tää osa pystyy tekemään yksin, mutta sen tarvii kyllä kaveria. Varmaan Jaska tulee ja sitten yksi hyvä ystävä Lindemani lupas kanssa tulla käymään tarvittaessa. Mut pidemmittä puheet. Ruvetaan vähän touhuilemaan. Tämmönen rulla vaihtaminen, niin tää on aika helppo juttu. Tässä on tämmönen muoviklipsi, niin sen repäsee pois. Sitten on kuusiokolo, oliks tää nyt 5 millin kuusiokolo avaimella on tää rulla kiinni. Tuolla urassa. Siellä urassa on tommonen neliskanttinen mutteri. Laitetaan se takaisin ja sitten mulla on, olikohan nää 30 millisiä nää pultit, mitkä laitan tilalle. Taisi olla 30 milliä. Jaha, tää on vähän jäykkä.
Perkule, eihän se pidä tohon kiristää. Vähän auki. Ehkä tossa aika hyvä. Aika kireellä laittanut tän. Ja sitten kun tuo on kiristetty, niin näkyykö siellä? Oon jättänyt tämmösen kelluvaksi tämän näin, niin ehkä se ei rasitu niin paljon. Tuolla kiskon ja rullan välissä siellä ei montaa milliä ole. Ei saa pitää olla uppokantainen tuo pultti, minkä laittaa tuohon. Tähän toiselle puolelle samanlainen ja se on sitten siinä. Uutta lasia. Uutta lasia. Meinas unohtaa kuvata, perkele. No niin. Täpäs menee kevyesti. Yes. No niin. Tässä on viikko taas vierähtänyt, kun ei ole oikein kerinyt tekemään näitä hommia. Jonkin verran nyt. Tän nyt suunnittelin näin, että tähän tulee 2 kiskoa. Saa tuosta keskeltä niin siirrettyä sivulle noita laseja. Missä on pöytä, niin sen alueen saisi aina auki tästä näin. Kesäisin. Täällä vähän ilma vaihtutaan muuten, niin perkuleen kuuma kesäisin. 16 lasia, kun mä lasken, että tähän tulee, ne on joku 64 senttiä leveät. Alakiskot joutuu vielä, niitä mä rupean nyt seuraavaksi kehittelemään. Nää on nyt viikon ollut ja näyttää hyvin kestävän täällä. Pikkasen ehkä joutuu täältä vahvistamaan tätä kiskoa. Kun on tommosessa vinopuussa kiinni, mä jätin pultteja löysälle. Niin tuo lasit on sen verran painavia ja muutenkin niin painovoima pitää nää suorassa. Se olisi, kun pystyisi karkastuu lasia muokkaamaan. En tiedä, miten sitä muokataan. Jos joku tietää, miten sitä muokataan, niin voi lähettää vaikka postikortin, jos siltä tuntuu. Kertoo siinä. Mä rupean nyt varmaan näistä rimoista tekemään alas semmosen. No se ei nyt ole mikään kisko. On semmonen ohja. Joku ohjaus jutkeliini. No, tuli väsättyä tämmönen alaosa tuohon. Tulee kulmaraudoilla kiinni sitten noin tolppiin. Ja kokeilla tämmöstä. Toimiiko se? Tää lasi on vähän korkeampi kuin tämä lasi, mutta sitten
Se tasoittuu tosiaan täällä, kun tässä on nämä kiskot, niin tuo toinen kisko on hikkasen alempana. Samu tykkää makoilla tuossa aina vesisateella. No, lasit ois paikoillaan nyt. Siinä vähän ledinauha vielä roikkuu, kun tilasin kiinnikkeet. Ei oikein Suomesta tahtonut löytää, niin piti ulkomailta tilata. Niissä nyt kestää. Tekee sen sitten loppuun. Kun tulee ne kiinnikkeet. Mutta lasit on nyt tosiaan paikoillaan. No nyt siinä pari viikkoa ollut ja ei oo kilissy eikä kalissu. Siinä oli tosiaan 3 eri korkusta lasia, niin onko se suorassa, ei kai. Tiedä, huomaatteko tässä, tää on vähän matalempi tai lyhyempi lasi kuin tämä näin. Joutuu vähän taistelemaan noitten. Miten ne saa fiksusti, mutta siihen nyt on ratkaisu. Tehän nyt saa olla tän talven yli tälleen. Tuolla metätsä ei kukaan ole näitä kattelemassa. Tai peurat ja ilvekset. Tähän laitan vielä vaakalaudotuksen sitten, kun ensi keväänä. Niin jää noin tukirakenteet piiloon. 5 senttiä oli tosiaan näissä laseissa korkeusheittoja. 3 eri korkusta ja niin siitä se teki vähän haastavan homman tästä näin. Muutenhan tää on ihan jees, kelpaa nyt tänne mettään missä ollaan. Lasit liikkuu ja hyvin. Niissä ei oo mitään. Mitähän muut? Valtteri Bottas ajaa Cadillacilla ensi kaudella. Ei tässä muuta oikein keksi. Sellaista. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin se on moro. Vai mitä, Samu?